on moro moro. Ja hyvää kesälomaa tänne kaikille. Ja minä olin Jeffre. Kiva. Kiva ämmäsi Afterburner. Mutta joo. Mutta varmaan ihmettä, että mikä tää peli on. Tämä on Beat Hazard Ultra. Ja ihan vain meikäläisenkin korvia hieman säästämään, niin laitan tuosta tätä kyseistä kappaletta, mikä tuossa soi tässä pelissä, niin tällä hetkellä, niin jep, laitan sitä hieman hiljemmalla, että me voin puhua huutamatta teille tän pelin aikana. Mutta joo, mä ajattelin, että tällä kertaa kun on kuitenkin kesä, ja kun tää on, ja mä ajattelin, että kesällä aika lailla ihmiset kuuntelee musiikkia, niin ajattelin jonkun täältä meikäläisen anime-biisestä niin pistää pelin pohjalle, ja biisi, jonka ajattelin, jota ajattelin, niin voisin sanoa, että pistetään randomizer, eli mä en katso tuota, te näette nyt, että mä en koskaan katso ollenkaan tuota ne on. Mikä oli biisi, en tiedä. Okei, EPTM, päätä kuta kahasi. Okei, tämä. Okei. Tällainen vähän erikoisempi japsibiisi. Joo. Mä en oo... Mulla on sinänsä jännä taktiikka pelata tätä... Beat Hazardia. Mä en käytä koskaan noita niin ultraviimejä. Ja kertaa 15 multiplayeri nyt. Onpa kyllä hiljaisia bossi vihollisia nyt. Ai hitto. Otetaan täältä näitä. Ah, fuck. No voi vitsit. Ultra Death. Ultra Death. Joku saatana octopus monster. No niin, nyt lähti. Kääk. No niin. You made a funny one. No niin. Au. No niin. Tosiaan, pitkästä aikaa innostuin pelaamaan tätäkin peliä, niin päätin sitten, että no nyt kun pelan tällä kesäfiiliksellä ollaan, niin sitten kuvataankin tätä peliä, niin kun on tässä näitä biisejä soitellut ja silleen. Mutta joo. Kuten aina ennenkin, niin mä en tosiaan tiedä meikäläisen biiseistä, että mitä meikäläinen tulee joutuu
mitä meikäläinen joutuu soittamaan, että mä teen ton yleensä ton randomize-homman, että mä en koskaan, en missään vaiheessa jopa niinku omaa musiikkiakaan kuunnellessa, mä en tota, mä pistän randomizein tuolta, eli mä en ollenkaan tiedä, että mistä biisistä on kyse silloin, kun mä sitä tota, soitan tai kuuntelen tai mitään vastaavaa. No niin, no nuokin pysyy ihan normaalisti, ne tälleen poksahtaa tolleen yhdestä, mutta nuo lähettää tätä vitun au 93 kerroin, jos 8 7 6 5 4 3 2 1 Oi. Oliko? Yes. Huh. Mutta tää oli ensimmäinen osa tähän näin. Eli nyt katsotaan, kuinka saatiin uusi leveli. Yes. Command Officer ollaan nyt. Mutta joo. Tää ei ollut vielä sitä. Tää oli vasta ensimmäinen biisi kolmesta, mitä me soitetaan. Eli seuraava, no me saan niinkö tästä ottaa näitä. Okei, joo. Mutta joo, seuraava biisi. Ei tuo taas, en minä halua samaa uudestaan. Ah, Fly Me to the Moon. Okei. Yleensä mä kyllä, kun mä vedän silmät kiinni, niin niin se on paljon helpompi valita, kun ei tiedä, että mitä sieltä on tulossa. Ah, joo. No, tätä näppäimistä on, että tätä ei pahemmin ohjailla. Tätä ohjaillaan vastilla. Ja tämä ideahan tosiaan on tässä, että tässä pitäisi kuunnella tätä musiikkiakin samaan aikaan tän. Ja tämän omat lempipiisit, niin niitä tulee aika lailla pelailtua. Ja varmasti soittaisi vähän rankempaakin musaa tässä, jos tota niin tota, jos mä jaksasin alkaa vääntämään tähän, mutta kun sitä kun on tota, se on vaan siinä, että kun noi tekijänoikeudet, jotka minua tässä vähän niinku vaipaavat. Au. Ensimmäinen kuulema. Ja volumea lisää tähän. Suht lyhyt biisiä tämä on, mutta posautetaan tuommoinen alaus, niin saadaan siitä kiva pisteet. Tuokin on tuommoinen kamikatsa-alus, että se lähettäis noita pommeja, jos muuta ei oltais räjäytetty sitä. Au. Noniin, kivat räjähdykset ja tosiaan epileptikovaroitus tästä pelistä, että jos sinä näitä epileptikoita katsoo tätä videota, niin kannattaa sosiaalille jättää pois, ettei kohtaus iske pahemman laatuun. Nimittäin silloin ei voi sanoa, että eli mä en ota vastuuta, jos te katsotte tätä.
Noin. Ja seuraavan biisin näköjään mä peli valitsikin näin seuraavan kappaleen, jonka mä ajattelin tämän viimeisen kappaleen olevan semmonen, että se on... Että se on tuo... Se oli siis Blood Queen, jonka on esittänyt meille. En nyt tarkalleen muista mikä yhtye se oli, mutta... Senkin... Oli se... Tämä... No tuossa sittenkin yksi kappale, joka on voitais soittaa... Vetää, mutta tää on taas se niitä hetkiä, kun no, tää on ihan uusi animesarja, niin... Jep, sen takia ei... Tämä varmaan kaikki tietää. Joo. Mutta joo. Tämä. Kumpi versio otan? Voitan ottaa tää karaoke-versio, koska tässä on pelkkä musiikki. Tässä on pelkät sävelet eikä tota niinku laulua ollenkaan. Joten, jep. Pistetään tosta. Joo, otetaan tuo karaoke-versio ja... Näin, start game, seuraavaan. Ollaan pelattu normaalilla tähän astikin, niin pelataan nyttenkin normaalilla. Lauantaina tämä siis tulee tämä kyseinen video heti aamusta. Jaa, tuoma tuota taas kerran. Senkin avaruusmato. Mitä vittua? God damn it. Shit. Snap. No, ei voi mitään. Minä olin Jeffre.
hyvää kesää tai hyvää kesälomaa teille kaikille, joilla se nyt alkaa ja minullakin alkaa se. Ja me nähdään maanantaina Jeffreyn aamushown parissa, jolloin me aloitetaan Pokemon Leaf Green Wedlock. Se on moro. Minä kiitän ja kuittaan. Hyvää kesän alkua.